Bonjour tout le monde. Kello on nyt täällä Pariisissa semmonen 8 aamulla ja on tulossa tästä aamureeneistä. Täällä tosiaan aamureenit alkaa 6:45. Eli niin sanotusti hyvissä ajoin, mutta tässä samalla reeneistä kävellessäni semmoista pientä alkuraporttia täältä teille heittää. Sunnuntaina tosiaan sieltä Tallinnasta suoraan kisoista tänne tuli ja maanantai-aamuna oli sitten ne judovalmentajatutkinnon lajitestit. Alkoi 7 aamulla. Se oli vähän semmonen vyökoetyyppinen juttu, että missä näytettiin mattotekniikkaa, pystytekniikkaa, nakenokata sekä ukena että torina, kakarikeikoo, jakosukukeikoo, sitten randoria pystyssä matossa. Se oli semmonen aika niinku iso setti. Kesti sinne johonkin 11 ja ihan hyvin se meni, että läpi pääsi ja alkaa tosiaan se tutkinto sitten. Piti alkaa 19. päivä 9. eli ensi maanantaina, mutta ilmoitettiinkin saman tien, että aikataulu on muuttunut. Alkaa vasta 3.10. eli 2 viikkoa alkuperäistä aikataulua myöhemmin. Ei siinä mitään, se on minulle ihan hyvä homma. Eihin vähän enemmän kieltä täällä opiskella ja muutenkin tottuu tähän aikatauluun ja rytmiin. Treenit on tuossa judoinstituutissa 3 kertaa viikossa aamureenit ja 3 kertaa viikossa siellä on sitten iltajudo. Sen lisäksi voi käydä sitten parina iltana tuolla eri seuroissa reenaamassa, että me voi sitäkin selittää sitten tarkemmin myöhemmin. Ja mitäs muuta? Alku olin tuossa F1:ssä. Nyt löysin tosta ehkä 10 minuutin kävelymatkan päästä tuosta judoinstituutista, mikä on tosiaan täällä ihan Pariisin eteläosassa, niin löysin tästä läheltä semmosen hyvän hostellin kautta guesthouse majatalo hässäkän. Sain sieltä ihan hyvän tarjouksen, niin on nyt siellä aluksi. Et koitetaan selvittää vähän sen judovalmentajakurssin aikatauluja, että todennäköisesti se on niin, että on viikkoja, että on opetusta ja sitten tulee jotain tehtäviä ja sitten saattaa olla jokuisia päiviä tai viikkoakin välissä, että ei ole tavallaan sitä opiskelua, niin sitten vähän asuntoa sen mukaan etsiä, mutta tästä jostain lähetä todennäköisesti. Mitäs muuta, ei tässä 5 päivässä nyt paljon muuta ehtinyt kuin reeneissä käydä ja vähän tutustua tähän ympäristöön tarkemmin. Muuten mennyt ihan hyvin, sen verran tuli lunta tupaan tässä ekalla viikolla, että tossa niin keskiviikon reeneissä, tiistailla reeneissä, niin vähän loukkasin toista olkapäätä tuolla instituutin pikkusalissa, missä on nyt reenit. Niin se on tosi pieni, siellä on niinku 3 ryhmässä otettiin randoria, niin tosi paljon porukkaa, tuli toinen pari päälle ja vähän tuohon oikea olkapää. Otti siinä hittiä, mutta löysin tästä läheltä onneksi itse asiassa tosta noin paikallisen fyssäri, eli kinesioterapist. Menen tänään sinne ja ne lupas teipata ton olkapää, saa nähdä minkälainen sitä tulee, mutta se jää nähtäväksi. Ei tässä muuta ihmeempää. Jatketaan kohti ensi viikkoa, toivotaan, että toi käsi lähtee paranemaan. Ei muuta kuin se on moro.